Ei se vielä ole. Animaatiotyöpajan ensi illan. Painelen vaan tuota enteriä. Lyhyesti tuosta ohjelmasta, niin... Mä soitan jotain biisejä, mitä mä en nyt muista. Ajoan tänne. Opiston ensimmäinen lukuvuosi päättyi 120 vuotta sitten. Eläkää ihmisiksi ja aikaa varovasti sitten, kun lähdette. Se on positiivista säpinää, että sitten rupeatte makea vertaus, että vietetään Limingan koulua lihapulla leipää. Okei, mä mietin asiaa sitten hetken. Haluanko, että mut muistetaan ikuisesti siitä, että mä oon se jätkä, joka vertaa koulua leipää? Ei, en oikeastaan halua. Joo. Sitten mä mietin, että okei, mitä mä haluan oikeasti sanoa tästä koulusta? Sellaista, että jotain, mitä jäi mieleen. Mulla oli tämän helvetin hauska. Ja oikeesti. Okei, suurimman saa, sitten mulla oli näitä pieniä, että olin ihan down. Ja makasin lattialla. No se lähtee siitä, että mulla on... No, ei niistä mitään. Se, että mulla on ollut täällä hauskaa, lähtee osittain siitä, että mulla on helppo huvittua ihan mistä vaan. Mutta enemmän tulee siitä ihmisistä, jotka täällä on. No te ihania! Olen oppinut täällä jotain, niin minusta olen saanut itseluottamusta. Siis hyvällä tavalla itseluottamusta. Kun tänne tuli, niin mulla oli huonoa itseluottamusta. Ja jotka muistan ekalta vuodelta, tietävät mitä se oli. Ja. Sitten sekin olen oppinut täällä, että joskus kun mä olen sitä mieltä, että joo, nyt on hyvä hetki olla sellainen oikein oma hyvänen paska ennen kuin olet tehnyt jotain hyvin. Niin hemmetti, mä oon silloin oikeassa. Mä olette todistaneet. Mä oon todella kiitollinen siitä. Ei jatko. Arvon ihana henkilökunta. Te teette tärkeää mielenterveystyötä. Limingan taidekoulu on kodinomainen paikka, jossa on paljon hyttysiä. Tämä koulu on valaiseva kokemus ja turvasatama tässä elämän karussa kaaressa. Täällä niin monet sukahdutut sielut ja hikiset halut ovat päässeet valloilleen. Seksikkäät vanhukset ja poikkeava nuoriso rikastuttavat toistensa elämään.
tässä koulussa jokainen saa olla mitä haluaa. Voi olla oma itsensä. Tai sitten voi olla joku muu jos. Vähäinen kilpailu ja olemattomat pääsykokeet parantavat koulun ilmapiiriä. Kun ei ole pakko tehdä mitään, niin sitten on kiva tehdä kaikkea jännää ja sitten saattaa syntyä jotain. Joidenkin opiskelijoiden mielikuvituksen mukaan Arvolan vesihanoista tulee oikeasti viskiä. Viski kuitenkin loppuu joulun tienoilla ja hanoista alkaa tulla kiihua. Muissa asuntoloissa lämmin vesi muuttuu kylmäksi. Opiskelijat voivat lohduttautua vain internetin maailmaan pakenemalla. Niin. Ihminen kasvaa paremmin, kuin välillä heittää vähän paskaa niskaan. Elämä ilman internettiä oli alun hankaluuksista huolimatta rikastuttava kokemus. Monet opiskelijat ovat Kiljupiimän raporttia mukaan tulleet uskoon. Jotkut ovat uskaltautuneet myös sosiaalisiin tilanteisiin fyysisessä maailmassa ja päätyneet harrastamaan keskenään muun muassa foodbagia. On kiva, kun ihania tyttöjä on paljon. Tässä on se rehellinen ja samalla teennäinen huoli, ettei ole koskaan yksin. Mä en yleensä käytä rentoja miesten alkkareita huvikseni, mutta täällä uskallan. Vaikka joskus ajatus ei kulje, niin silti pyörin kuin näkkärä. Ari, Sirkka ja Kaisu, te pidätte hienot pyllymme liikkeessä. Siivoojat, te ensiluokkaiset ympäristönhoitajat olette esimerkiksi pelastaneet opiskelijoita hiirien kynsistä. Keittiöhenkilökunta, ravitsette rentoja kehojamme ja tarjoatte mahuelämyksiä. Talonmies Pentti, pidät paikat rasvattuina ja takaat turvallisuutemme. Pakkarimallimme, ilman teitä ei olisi anatomiaa. Apuopettajat, te olette auttaneet. Ilman sipareita ei olisi sitä internettiä. Sen me saimme hauskalla tavalla kokea. Viimeisinä, mutta ei vähäisimpänä, rakkaat opettajamme. Olette hedelmöittäneet aivojemme taiteelliset osat ja nyt olemme kaikki kykeneviä synnyttämään loistavaa taidetta. Kiitos teille kauniista vuodesta. Nyt itkettää ihanasti. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Mä katselen niinku ruppua tätä. Mä katselen kuitenkin hakisi. Niin.